Ja tervetuloa tänne Hunger Gamesien pariin. Totta tosiaan, toivottavasti tykkäätte tämän päivän videosta. Jos yhtään tykkäät, heittäkää tosiaan tykkäys, teltkaa kanava. Ja me nähdään seuraavassa videossa, ei kun seuraavassa jaksossa, ei kun vittu. Me nähdään nytten, ja se olisi siihen asti, ciao. Ciao, meikäläinen, ja ciao. Tervetuloa Hunger Gamesien pariin. Pelaillaan Unstep Island mapissa tällä kertaa. Ja äsken tosiaan kuvasin yhden pelin. Mä olin niin lähellä voittoa, ja mulla meni niin pahasti moti, koska mä sain timanttimiekan, ja sit mua vaan bowspammettiin koko ajan, ja meni vähän moti tosiaan. Mä nyt en uppa sitä, vaan joo. Jaha. Spam killer. Okei. Okay. Mä ajattelin, että se rupee jahtaamaan, mut ei se. Heh, lol. Oo, tyyli koitti jotain barbaria, niin mut tosta alas, mut. Okei! Okay! Mä ajattelin, että mä ilmoitan niille, että mä kuvaan. Lol. Lol. Noin. Taas nää saa vänniä. Okei, joku saa teistä katsojista raportoittaa. Koska mä en harrasta raportoimista, mä en koskaan jaksa. Siis mä oon niinku monta kertaa mennyt sinne foorumeille, sit mä oon siellä, en mä tiedä miten tää toimii, en mä jaksa yrittää. Nää. No mut joo. Tosiaan, toivottavasti tykkäät tämän päivän videosta. Jos tykkäät, teettekä tykkäys. Ja me voitaisiin käydä tappaa toi tyyppi tuolta. Koska hän näyttää vähän siltä, että hän haluaa turpaa. Toivottavasti näitä ei oo kaksi. Aataan tää. Lolto oli häkkeri. Lol, you know, legit. Siis tuo, ne tiimaa ja sit toinen niistä oli vielä häkkeri. Really? Really? Hei, voisin tehdä arroveita ihan pikkusen vaan. 8 kappaletta sain. Noin, sit heitän turhat tavarat pois. Ja toi kans. Toi kans. Ja tota, joo, en mä tiedä, mä oon tosi jäässä sillä, mä en tiedä mistä puhua, joten sori, vähän vähemmän puhetta tänään. 7 pelaajana elossa, me saatais tästä varmaan ihan mielenkiintoinenkin peli, jos me yritetään vähän. Mutta joo, tää päkki on Satchpeedin 16x, se uusin. Tää on yksi mun katsoja, mä oon piestit tän, koska mä saan siltä hienommat kengät. Mä menen vähän tänne päin, koska mä tiedän, että se on tässä. Hetkinen, juoksi pakoon mua. Really? Se juoksi mua pakoon. Ooo. Mikä söpö? Missä se on? Mä en tiedä. Mä taisin just hävittäis. No, ihan sama. Mennään midiin päin ja katsotaan, että olisiko siellä pelaa. Hei. Miinus 55. Tänne päin. Ja mikäs toinen oli? 48. Okei. Se on niinku ihan pirkulaisesti tänne päin nyt vaan. Tänne päin. Ja sit vähän tonne. Enköhän mä näe sen kohta. Tuosta tulee. Ja tuolla on tyyppi.
Ja mulla tuli snappi just. Saanko mä sen? Mitään en erityisemmin. Okei, se oli ihan GG-supli. Mä en kyllä tee tolmiakaan mitään, mut... Eikö kirveellä, mut... No heität näin tonne vaan. Lol, saitko suplin? En. No joo. Meillä on sinä Chesty Treffilla 1,7 minuutin päästä. Katsotaan, jos täältä tulisi joku. Sieltä tulee hei. Siellä on joku. Mennään pieksessä. Kuoliaaks. Lol, rekt. Mä en anna näille mitään mahdollisuutta, ne vaan kuolee mulle. 116 blokkia Gipsnet. Gipsne 17. Käydään pieksessä eka. Mä saatan kuolla meinaan sille, niin sen takia mä haluan tappaa sen eka. 51 blokkia. Koittaaks tulla ylös tästä? Koittaa. Okei, se näki mut kompassista. No mä en tiedä kuinka viisas toi oli, mut... Holy shit! Ei! Ei! Mitä? Mitä? Yks HP! Okei, miss vika on? 43 blokkia. Se on täällä. Se on tuolla. Mä oon loveilla! Sun kannattais fightata. Okei, oli sillä se chestplate sittenkin. Hei. Chestplate. Okei, ehkä ei... En mä tiedä uskallaks mä. Miten näin osu tohon mukaan? Syön ruokaa. 2 HP. Okei, vedän tää regeni loppuun asti. 5 HP. 5,5. Okei, regeni loppu. Sit mennään. Jees, GG. Toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsit, heittäkää tykkäsit, olkaa kanavissa, et ois sitä vielä tehnyt, mut me nähdään seuraavassa videossa, että se olisi siihen asti kumminkin. Ciao!